Olssin päävalmentaja Jani Lämsä, jälleen yksi salibändiottelu takana, ja se on teille, tulos on tänään teille harmillinen tappio Mosahallilta. Kertaa vähän ottelua, että miten se näkyy teidän penkillä. No, ei kyllä tänään ansaittu voittaa peliä, että huonosti tultiin peliin sisään ja pikkasen parani peli aikana, mutta kyllä tänään oltiin vähän, tingittiin asioista ja etittiin oikoreittejä, etenkin pelin alkupuolella, niin ansaitut arvokkaat pisteet eräviikinkin. Kausi jatkuu sitten pelien muodossa ensi lauantaina ja kotihallissa, ja siellä vaade nousee entisestään. Nokian KRP saapuu vieraaksi. Miten joukkue lähtee kohti tuota ottelua valmistautumaan ja mitä pitää lähteä ensin enässä parantamaan? No, joka asiakatsi tässä vaiheessa kautta pitää parantaa. Et erilainen peli ei nyt sitä ole vielä hirveästi mietitty. Et ensin lepäillään tuossa alkuviikkoa, palaudutaan aika raskas reissu tää, niin sitten tuossa keskiviikkona jatketaan lajiharjoituksia ja valmistaudutaan viikonloppua kohti. Hei, kiitoksia Jani ja tsemppiä tulevaan. Kiitos.